terve. Nyt pitäisi puutyökerhossa tehdä tämmöstä kehyskötöystystä. Mä tuossa jo harjoittelun vuoksi ajelin tämmöisellä asetuksella, että pistin vain määrämittaisen tuommoisen lätkän ja ajoin tuolla reunaohjurilla sen. Ja siitä tuli tämmönen, että se terä oli vähän tuommoinen huono ja se tahtoo haukata aina tuolta hyvin helposti. Taikka sitten ei mene tuolla nurkassa perille asti se aju. Mutta tämä nyt on vähän tämmöistä harjoitteluprojektia. Niin kokeillaan nyt semmoista kikkoa, että pitäisikö minun ruuvata tämä vähän epäonnistunut kehikko tähän ja aio ilman tätä sivuhoahkoa, että tuohon on määrämittainen ympyrä tuossa, niin työnnettäisiin vain reunoja pitkin, että tietysti siihen ei tule kuin tuon kokoinen luukku tällä. Ehkä minä tuosta rimasta ruuvoon tämmöisen kehikon tähän levyn ihan ulkoreunoihin ja koitan sitten aio tämmöisen suunnilleen tuon kokoisen reijän tuohon isompaan levyyn. Tuossa oli vanha Tokmannin terälaatikosta, vanhasta Tekmannin toralaatikosta, niin siinä oli jo uudekseltaan tuo yksi särmähalenna tuolla lailla juluperosti. Se oli tosiaan niin kuin käyttämätön terä, että minä en tuota ohutta tappiterreä vielä ikinä käyttänyt, niin tämmöistä jälkeä se teki. Mä kävin hakemassa sitten Iisalmen kiinnitystarvikkeesta oikein possin tapiin. Nyt pitäisi olla mahdottoman hyvä. Se ei paljon aata, että jos tilloo temulta kiinalaisia teriä tai jostain tai ostaa Tokmannista, kun katsottaa, että tuolla lukkoo Boshi. Ja täällä lukkoo Mate in Kiina. Niin Kiinastahan ne tulloo joka tapauksessa nämä rojut. Tietysti tässä on jonkunlainen laatu ja takkuu olemassa taustalla tämmöisessä terässä. Että siinä mielessä tämä on varmastikin paljon parempi.
No nythän siinä olisi kohtalaisen suorareunainen tuommoinen ura. Pitäis vain keksiä, miten siihen saapi nyt sitten tehtyä semmoisen ponttisysteemin. Tää ehkä aio se vielä syvemmältä tuu irti tuo keskikohta tuosta ja jahkailla sitten lisseen. Tulkohan pöytäkin jyrsittyä. Ei se siitä ottanna lastua. Sen verran tarkka ja täsmällinen säätö on tuossa. Nyt olisi hyvä reunus siinä, kun vain siihen saisi semmoisen pykälän lasille ja taustalevylle, joten... Tällähän se voisi olla mahdollista sillä lailla, jos sen tällä lailla tyhjänpiällä jyrsisi, että se tuo kulkisi tuolla reunalla. Pitäisi vain nuovuolla nuo tikut pois. Mutta minä epäilen, että se tällä kivehkeellä, jos ohjataan, niin sitten tähän sivulle tullessa haukkoo täältä. Tästä levystähän niitä muutama vinkki tuli kommentteihin, mutta. No kyllä sillä pikkusen pykälän saisi tehtyä tällä. Eiku hetkinen, eikä suokka. Ei siltä mäkkään tässä auta. Kai se on vain pakko näitä rimoja siirtää sentti ulospäin, että sitten on uusi ohjauspinta siellä. Nytpä sitä on kynän mitan verran siirretty tuota muottikehikkota ulommas. Ja terä pitää nostaa tuonne puoleen väliin, että se ei ihan noin syvälle.
Tuosta vain sujautetaan sitten kehikko irti. Aika pienet pyöristykset siihen tuli kyllä. Melkein voisi tuo ulkoreuna ajoa, että laskisi vähän alemmas. Terre, kun tuo sisäreuna piti ajoa, kun ei tuo laakeri yletä muuten tuohon reunalle. Tai en minä tiedä, tarttuuko sitä tuota ulkoreunaa. Siinä kuitenkin niin muutaman millin tuommoista pyöristyksen alakua on. Ei ole kuin kovaa hiomista sitten ja peilin tekkoa seuraavana siihen. Semmonen siitä semmosella 5 minuutin hiomisella tuli.
No nyt kun on peili leikattu, niin alkaa tämä pesijaaliossuus. Eli koitetaan vähän tehdä kuviota tuohon peiliin. Siihen tuli nyt tuommoinen pintakerros maalarin teippiä, kun mulla ei mitään semmoista parempaa takkaa maskitavarataa siihen ollut. Niin minä paan sitä niin kuin kaksi kerrosta maalarin teippiä tuohon peilin pintaan. Sitten vähän töherellään siihen kirjoitusta ja kuviota ja että saadaan semmoinen sapluuna tuosta tehtyä, että hiekka puhallettaan sitten se tuo kuvio tuohon peiliin. Tämähän olisi voinut tehdä laserillakin tuommoisen, jos olisi ollut semmoista tarra-arkkia, että olisi polttanut, niin olisi saanut vaikka minkälaista kiemurakuviota valmiiksi leikattuna siinä sitten. Mutta mulla nyt ei ole semmoista materiaalia siihen käytettävissä. Ja onhan se hyvä vähän harjoitella tämmöistä kötöstelyä ihan näin perinteisillä kynällä ja puukollakin. Vähän tämmöistä perinnehommoa. Hienosti se käyttää tuo leikkoaminen semmoiselta, joka se osaa tehdä, kun siinä ei tule tuommoisia tönkköjä noista kurveista, niin kuin mulla tuossa meinaa vähän mutkitellen edistyä tuo leikkaus. Täällä on sitten tätä vanhaa kunnon hiekkapuhallushiekkoa. Tällä koitetaan pöhäyttää. Tämähän olisi ehdottomastikin lasikuulapuhallushommeli ja tämmönen. No en minä nyt jaksa lähteä kaapasta lasikuuloa hakemaan. Sitähän saisi 5 kilon pöntön 20 motonetistä, mutta puhallettaa nyt kokeilumielessä tällä vanhalla hiekalla. Tämä on muistaakseni sitä vähän hienompata kvartsia, että jos se olisi sitä karkeampi rakkeesta, niin sillä ei oikein pysty noita lasituommosia koristejuttuja puhaltamaan, kun se lyöpi sen maskiteipin läpi niin helposti kuhmuja sinne muualle peiliin, mihinkä ei saisi tulla niitä. Mutta toivottaa nyt, että tällä onnistuu tällä hienolla hiekalla se. Ja tuolla maalarin teippi kikka kolmosella. Tuo soodapuhalluspönttö, niin tuo on vähän tuommoinen. Se justiinsa tuohon käyttöön se riittää, mutta mihinkään muuhun puhallukseen tuosta pöntöstä ei ole, kun siinä pitäisi olla V-erottimet ja kaikki, että se toimisi. Tuo niin äkkiä vettä ja kosteutta kerree tuonne pönttöön ja hiekka, että se on sitten tukossa. Ja sitten pääsee loppuun se puhaltaminen siihen. Mä oon tämmöisen 3 minuutin pöhäytyksen sillä kyllä tekkö. Joku taiteilijan luonteinen henkilö, se olisi saattanut tehdä jotain vähän hienostuneempaa tuohon peiliin, mutta minä nyt laitan tuommoisen ihan niin kuin harjoittelu mielessä, että kokeillaan ja pitäisihän sitä saada vähän videoitakin tehtyä jostain. Tämä on vähän tämmöinen tekemällä tehty peilinteko-ohjelma nyt. Onpahan nyt semmoista puhallusharjoitusta vähän sen ja jyrsintä harjoittelua tässä ja työ suotta kärsiä videomuodossa siitä. No nyt kun on tuo peili pestynä ja teipit on raaputeltu kaikki poikkeen, niin nyt siinä näkyy hyvästi se jälki, minkälaista se hiekkapuhallushiekka tekee. Eli vaikka se olisi sitä hienompaa hiekkoa, niin se on noin tuommoista karkeata tuo jälki. Kun lasikuulalla kun puhaltaa näitä kuvioita, niin siitä tulee ihan semmoista samettisen pehmeitä, tasaisen harmoota siitä kuviosta. No tuossa näkyy just niitä kiven iskemiä noissa kirjaimissa, kun se on tuommoista röpelöpintoa tuo jälki tuossa.
Aika tuommoinen metkan näköinen tuo pinta tullut tuohon OSP-levykehykseen. En tiedä, tulloko siitä mieleen joku rantakaislikko, mikä on keväällä kasassa siellä. Mihinkä on tuluva tuonut sen vai mikä olokipaalu siitä oikein tulleekaan mieleen tuosta kuviosta. Tuohan voisi vielä lakata, taikka vaikka muolata ja hiio sitten, niin siihen saisi vaikka minkä näköistä pintoa aikaiseksi. On tämmönen tuli tästä.